Iranin eiliset ohjusiskut. Israel ei ole kuitenkaan vielä iskenyt Iraniin. Sen sijaan Israel on jatkanut maahyökkäystä äärijärjestö Hizbollahia vastaan Libanonin eteläosassa. Toimittajamme Vilma Romsi on Israelissa Tel Avivissa. Miten myös sotapropagandaansa. Kuitenkin käytännön tasolla on näin, että Israel on rikkonut vuosikymmenten mittaan. ja mikä on Yhdysvaltojen mahdollisuus vaikuttaa sotiin Lähi-idässä? Tällä hetkellä keinot alkavat kyllä käydä aika vähin ja se on täällä todella iso ongelma. Yhdysvalthan on yrittänyt nimenomaan välttää tätä eskalaatiota, jota olemme tässä viime viikkojen aikana sotilaallisia järjestöjä ja terrorijärjestöjä vastaan esimerkiksi on uskaltanut tehdä. Eli tässä on nähty aikamoista keinovalikoimaa ja jäljelle jää oikeastaan vain suora sotilainen isku tai sitten tällainen laimat kykyyn toimia Lähi-idässä. Se heikentää tällä hetkellä Yhdysvaltojen uskottavuutta ja luotettavuutta neuvottelukumppanina näille maille, sillä ne voivat odottaa sitä, että kuka oikein tulee valtaan. Ehdokkaiden viimeisestä väittelystä. Republikaanien J.D. Vance ja demokraattien Tim Walzin väittelyä on kuvattu asialliseksi. Aseista puhuttaessa esiin nousi myös Suomi positiivisena esimerkkinä. Donald Trumpin varapresidentiksi ehdolla olivat heidän kuulostamaan jopa kohtelijalta. Hän ja Kamala Harrisin naisapari Tim Walz olivat täysin eri mieltä Lähi-idän kriisistä. With deportations on those folks. I believe Senator Vance wants to solve this, but by standing with Donald Trump and not working together to find a solution, it becomes a talking point. And when it becomes a talking point like this, we dehumanize and